Piipponen. Piipponen vaikeuksissa keskialueella. Roine pelaa varmasti pohjiin ja näyttää siltä, että Nikkanen saa keskialueella hieman osumaa. Kasvot ovat auki ja tästä syystä peli vihelletään poikki. 29 sekuntia pelattuna avaus erästä ja nyt myös pelikanssin lääkäriä huoltoa saadaan paikalle, jotta Nikkanenkin saa apua. Tässä näin se tulee tuosta taklauksesta. Piipponen keskialueella. Ei vaan Skalitski. Korjataan sen verran. Ja Nikkanen lähtee tästä seuraavaksi avustettuna kohti pukusuojaa. 29 sekuntia ehtii ottelun vanhentua. Pelikanssin ykköskentä sentteri Henri Nikkanen joutuu jättämään kamppailun kesken ainakin toistaiseksi.